Hela! Mistä se ampuu? No, se on toi kaveri. Okei, checkpointti. Mikäs tää röpötin on? Tää on tää perusmaila. Mikäs tässä on ammustilanne? Äärimmäisen heikko, ei hyvä. Meh! Hei, paranee! Koetaan tällä. Jos nyt kaikki menee hyvin, niin mä en ehkä välttämättä tarvitse tän enempää loppumaailmassa. Mihin päin mä haluun? Nuoli, tietenkin. Törr! Ja näiltäkään ei jäänyt mitään kivaa. Ei, tietenkään ei. Ei, tietenkään. Ei ole sallittua mulle mikään tommonen kiva. Okei, iso paha ruma. Ai. No se ei ainakaan hirveästi laittanut hanttiin. Get to the datapad. I will get the datapad. Ja se... Elikkä... Näin. Onks tää niinku... Mitä? Weylandin paluu? Miksi? Mä en haluu... Voitaisko mä nyt vaikka ampua se kaveri, josta mä kylmäsin sen aika brutaalisesti? Noniin. Tarkoittaaks tää sitä, että mä olisin vaikka päässyt tän mariinikampanjan läpi? Viimein. Tarkoittaisiko tästä? Juhuu! Ja sit aina kun mä arvaan Predatori... No voi helvetti, niinpä tietenkin. Vai pitäisköhän mun... Heivätään toi pois sitten ja... Tonne päin. Mitä tonne päin? Mihin sä haluat, että mä meen? Tämmösen koukkauksen. Asipihvi. Oisit heti sanonut. Juostaanko vaikka? Montakohan alieni mun pitää vielä tappaa? Ei yhtään. Niinkö? Kyllä se mulle käy. Voitiks mä? Sano nyt mä voitin. Jos tän tulee vielä joku osa tähän mariinikampanjaan, mä rupeen huutaa. Seriously. Sniff. Ei sieltä se tuli. No nyt kun tulee Predatoria pistää sitä jollain ihan hävyttömän kokoisella moralla selkää. Eikö? Täh. Ja sitten on Predatori tai Alieni vähintään kyydissä. Koska eihän nää voi iloisesti päättyä. Mä en usko siihen. Hetkeäkään. Niin, kun niillä on vielä toi Mimmi tossa kyydissä, niin se puhkee ihan justiin. Kuitenkin. Vähän. Pikkusen. We, have the datapad, sir. No complications. Yes. The live specimen is secure. Transmitting datapad contents. Now. On kyllä niinku... Mitähän vuosistaa tää on ja Iipari on kyllä vaan mennyt rumempaan suuntaan. This has been a high-cost operation. Let us hope my predecessor's faith in it was justified. It's everything we'd hoped. Worth waiting centuries for. Tämäkö nyt on Predatoria planeetta vai? Oh. Okei. Ja sitten?
Ei tullut seikka-efektiä. Game over, man! Hei, loistavaa! Mä pääsin yhtä kohtaa lukuun ottamatta, tai yhtä jaksoa lukuun ottamatta normaalilla tän. Jei. Mut toi on nyt vähän pelottavaa, että Marinin story veti 41 pinnaa tästä, että ne on seuraavat tulee lyhyempiä. No ei kai siinä. Pelaillaan sit vaikka seuraavaksi. En mä tiedä. Predatori vai Alieni? Predatori vai Alien? Olisiko mulla mitään, millä voisin heittää vaikka kolikkoa? No, mä löysin CD-levyn. Toi puolen Alieni. Alieni se sit on. Jos joku ihmettelee, minkä takia ruutu vaihtui yhtäkkiä, niin mä kävin tarkastaa kesken lauseen tossa, paljonko nauhoiteltiin, ja vielä kestää pelaa vähän, et eipä sinne. Alieni! Alien! Alien ehkä siistein ikinä. Mä arvostan, ja Alien me pelataan normaalilla. Tuollakin sama alkuintro uudestaan. Sir, we're ready to begin. How old do you think it is? Siis tää tulee oikeesti uudestaan. 100,000. Mr. Wayland? Yes. Begin the breaching procedure. Jaa. Entäs mä en halua katsoa uudestaan? Mä klikkaan hiirtä. Noniin. Siis joku kuitenkin sanoo, että se on erilainen Alienillä, niin sit mä niin ihan snadisti tuun hajoamaan. Mutta mä luulen, että se on joku ystävällinen, se on kuitenkin onnistunut nauhoittaa joskus maailmassa, niin ehkä me pärjätään. Katsopa. Kalliokaveri ihmettelee, mikä on tämä härveli. Olisiko se Alien-imuri? Tän. On se ilkeä setä kyllä toistaan Whale. Please! Weak. Somebody! Help me! Ja tänä vaan jätkät kattelee, kun muista kavereista kypsyy Alieni ulos. Aika brutaalia. Mä en mene, tossa on vähän vaikea sanoa mitään, että sieltä norppa kurkas avannosta. Commencing specimen retrieval. Menisiköhän se ihan putkeen? Mä veikkaan, että ei mee. Nää amatorit tyri kuitenkin jotain. Tai sitten yksi näitä. Siinä vähän vilahtikin ruudussa, että mitä sen tapahtui. Ja näki, jotka näki. Kaikki eivät edes nähnyt. What happened to specimen 6? Oho. Miksi se on voinut pysyä jemmas? Tyhmä elukka. Mä en oikein ymmärrä, että mitä nää jätkät hätäilee, että onks tommonen pikkutoukkaan loputakainen ja yksinään hirveen vaarallinen, että vaikka se niinku puskee enkeltä rinnasta läpi, joo, se on silleen vaarallinen, mutta eikä se nyt noille isoille aikuisille miehille mitään suorasti hirveen pahaa pistää. Niitä oli 2 kaiken lisäksi. Send in the combat androids. Mark it up for the program. Arvatkaa, kenellä me pelataan. Voisko olla? Ja polttomerkintä, ja me ollaan ilmeisesti numero 6. I'm a man! I'm not a number! No toi vitsi, nää Alienit on ihan törkeä siistin näköisiä. Mets diggaa. Number 6. I remember this one. Mr. Wayland thinks there might be something special about it. Let's see if he's right. Basic responses first. Simply orient your head in the direction indicated. No okei, tonne päin. See? Watch her track my hand. Obedient. Very good. No niin, joka pääsen nirhaamaan sen. Kenen verta tuolla on?
Ja täällä Alienilla on aika veikeä tää... Et täällä on niinku vähän suurempi tää näkökenttä, et mitenköhän tän kuvailisi? Tää on vähän niinku tämmösen kalamallin läpi kattelis maailmaa tavallaan, ja toi niinku vähän vääristä tuossa reunoilta. Joo, VSD:llä liikutaan ympäri. Tää kaveri kipittää ihan järjettömän kovaa, mikä on niinku vähän kiva parannus edellisen, ja mä sen verran testailin tossa ennen tän nauhoituksen, että me totesin, että toi wall transition on mulle ihan turha, koska mä laitoin ton automaattitransition päälle. Mut hiiren 3 rullaa painamalla, niin voi kans tiputtautua ihan. Gracefully done, Six. Pitäis mun tehdä se uudestaan? You can jump too, can't you? Joo, ja sitten välilyöntiin painamalla, niin tää kaveri loikkaa niinku melkein mille hyvänsä seinälle. Oh joo! Niin, että tää kaveri näkee ilmeisesti kans koko ajan niinku kaikki ihmishahmot jotenkin aistii ne, et sit se aistii myös ne jollain... En mennä sanoa, että ase, mutta ne olikin androideet ja hän on edes niinku ihmisiä. Töi! You are participating in vital research, my friend. No, tutkimuksen niitä helmat mä ajattelin sen lähinnä välipalaa. For a light attack. It almost seems to toy with its prey. No vähän jo. Kato! Yes. Kerralla irtosi. Unmatched hostility. Unclouded by remorse. Mr. Wayland may have been correct about you. Amazing. It knows the darkness is its ally. I can barely Niin mä se tiennyt, mutta ruudulla vaan teksti kertoo. Bring me another test subject. Uusi välipala. As long as I get paid, right? It's pretty dark in here. Can I get a flashlight? You just want me to fix the lights? Tälle. Hetkinen. Oppisinkohan mä joskus muistaa ihan laittamaan kännykän äänettömälle, ja itse asiassa koomisen tässä oli muun muassa se, että just kun mä pääsin sanomaan aiheesta, niin mä tajusin, että mä en muuten äsken laittanut sitä äänettömälle. Elikkä... kokeillaan sitä. Mä oon Okei. Voinko me tehdä näin? Hello! No mikä heavy attack se on, jos niinku tämmönen... iso aikuinen ihminen ei niinku... Joo! No montako heavy attackia tää kaveri nyt meinaa kestää? Tähän nyt on ihan älytöntä. Ei kun niin, mun pitää tehdä toi monta kertaa No näin monta kertaa. Send in another test subject. Nom. Semmonenkin. This should be more of a challenge for you, Six. Onks nyt niinku äkäiset niin aseistot kaverit näkyy punaisella. Roid. Ew. I can live with that. Mä näen kiva, että ne tulee värikoodattuna. What seems to be the problem? What happened to the lights? Caution, Six. A strong indicator of intelligence. But how do you know of the threat? Okay. Kato, näin. Mr. Wayland was right. Brutaalia. Very good. You regenerate health over time. Tämähän on loistavaa. Elikkä aina jos mä meinaan jäädä alakynteen, niin mä jonkun aikaa käkin nurkassa jemmassa. Excellent. Äitiliinalla on asiaa. Okei.
Juman kautta. Äiti pystyy soittamaan videopuheluita näköjään.